Paljon se kello on? 8. Onks tuossa ekolle tunnille? Ei oo. Oot sä nähnyt mun röökkiä? Moro. Kävit sä syömässä? Joo. Mitä siellä on ruokana? Maksalaatikko. Maksalaatikko? Mä rakastan maksalaatikkoa! Joo. Ota yhteyttä Henriksen ja kysy, että mihin ne sun syksyn palkat on jäänyt. Lomapalkat. Niin. No pitäisä se näin rehtorina tietää. Mutta minkäs teet niin? Jahas. Mä soitan sulle kuule huomenna uudestaan. Sovitaanko näin? Morjesta. Huomenta. Moro. Onks tää kalvokuva testaa vai? On! Kiitti vaan. Mitäs Saamana. Katsellaan sitä jätkää. Mikä moppe, jappe, sappe, kakke. On senttinen kanssa päällä ja se on hyvä. Joo, ei semmoinen. Hiljaisuutta, hiljaa. Hei, ei nauhuri. Äänet nauhuri. Ei. Hiljaisuutta, hiljaisuutta. Okka. Ojennus. Meillä on tässä nyt käynnissä Suomen historian tarkastelu. Suomen historia. Kuten tiedätte, Suomi on kai itsenäinen valtio. Kysyisinkin teiltä, mutta tiedättekö, sinä siellä, sanoppas sinä sieltä. Paavo Lipponen. Paavo Lipponen. Olisit sanonut edes Pekka Lipponen. Ai niin. Teillä on kehnot tiedot. Olisiko muita vastaan? Erja Maria. Siis mitähän te...
sakaruuksista, mitä mä sitten harrastin, söin omenat ja siis David ja Koljat, ne... Tytön. Hei, muuta. Otettaisiko ringin? Kölkitään. Kaikki pienet. No niin, joo. Millä tätä poikia? Ei, kyllä jotain ajan tuntuvia. Ajat naiset lämpimään miehet rääkin. Aileen. Ei voi olla. Voitin muuten tällä maailmalla junnujen maailmanmestaruuden. Oho, minä vuonna? 85. Se taisi olla junnu. Sain tän mailan muuten se hetkiseltä olympiaalaspestiltä. No niin. Se kiinalainen se oli se. Ding dong. Aha. Okei, no ruvetaan pelaamaan. No se on, joo, hyvä. Tää kohtala sujuu, kun alkaa tulla lämmin. Huomio, oppilas Lempo. Välittömästi rehtorin kansliaan. Jaha, täytyy mennä. Siinähän te olettekin. Käy istumaan. No niin. Tässä on näitä sinun papereitasi. Ja tässä olisi muutama kysymys. Opintosihteeri nimittäin haluaisi asiakirjoihin vähän tarkennuksia. Kun vaikuttaa siltä, että näissä olisi joitain eroavaisuuksia. Joo. Tässä on nimittäin, katsos tässä tämä sinun opintotodistuksesi ja tässä on sitten taas tämän vuoden katsaus ja näissä on niin kuin, en tiedä mikä, ehkä voisit selittää hieman, että onko näissä sinun mielestä jotain poikkeavaa? Poikkeavaa. No on tossa ehkä joku kohta kyllä, että pieni lipsahdus taitaa olla tossa. No, eihän tässä mitään, sattuuhan näitä. Eiköhän ole paras, että täytetään tämä tästä vaan uudelleen. Olisiko sulla jotain ajokorttia tai muuta, mistä saisin tänne näitä perustietoja?
Joo, kyllähän täällä ne jo lompakko nyt onkaan. Tosta. Joo, selvä. Selvä. Montako sopintoviikkoa sinulla on takanapäin? 4. 4? Etkö sinä ole jo 3. vuosikurssilla? Eikö niin 400? Neljäsataa? Tuskin. Asutko vielä Korvatunturilla? Ajatko vielä sitä samaa Boeingin farmaria? Sinä varmaan vakuutat antamasi tietoa. Ei. Näitä kaikkia. Matematiikan numerosia oli siis 14. Ja sitä paitsi 4 opintoviikkoa. 400. Kyllä, tai siis ei. 19 pillismestaroa. Perheesi asuu Afrikassa. Ei. Ja postiosoitteesi on kuitenkin Turussa. Sirkkusi ovat kaikki kuolleet, mutta äitisi siskopoka asuu Vantaalla. Ei, kyllä eikä voi kukaan. Tosi kastettiinko sinut ennen vai jälkeen tsunameja? Jaha! Voitteko te todella väittää, että olette opiskeleet minulle pikatoksessani kaikki nämä vuodet oppimatta täällä yhtään mitään? Oliko syntymäpäiväsi ennen vai jälkeen serkkisi äidin siskoa? Ennen kai joo, ei. Mikä tämä on? Kaikki nämä valetta. Jaha! Mikä päivä syntymäpäiväsi edes onkaan? 6. päivä joulukuuta. 6. päivä Sitä ei joulukuuta. lueta On. Joo, kyllä. Vai niin? Katsokaasi verran. Viemäni kysisin lomakkeen mukaan. Sinä et ole vielä edes syntynyt. Sinua ei ole olemassakaan. Sinua ei ole olemassakaan. Minutes.